STTTn uutisia. Anna tietokoneen huolehtia rutiineista. Tämän hetken kolme parasta älypuhelinta. Mulla ei ole ensimmäistäkään. Älä päästä pahaa naapuria sisään. Hakkerit hyödyntävät taitavasti kiristyshaittaohjelmia. Windowsin uusi versiopäivitys on valmis. Mullahan se on ollut jo kuukauden. Joo. Windows-versio 2.0H2. Sehän on samaa kuin tuo joku influenssarokote samalla nimellä. Joo, jos ne tuli Windowsillekin, niin tuo flunssarokote. Oheislaitteesi voi lakata toimimasta. Olen huomannut sen. Ota turhat käynnistyjät pois käytöstä. Minä olen aina ottanut, jos olen uudelleen asennuksen tehnyt, niin minä otan kaikki turhat höpötykset pois päältä. Kuinka nopea on puhelimis, en minä tiedä. Aika nopea, kun se sohvaltakin lentää lattialle, niin ei siinä monta sekuntia mennä. Näin järjestät helposti lisää tallennustilaa. Joo. 10 tehokasta ohjelmaa tietokoneen suojaksi. Tarkista, onko osoitteesi roskapostittajien tietokannassa. Ei ole, kun minä tarkistin mennä viikolla. Joo. Kyllä. Voi hyvää tavaa. Löydä edullinen tietokone. Tuolta se löytyy Turun puolesta. Joo. Tarkista ainakin tämä, kun olet hankkimassa uutta tietokonetta. Joo. Windows-päivitys lamauttaa ThinkPadeja. Jaa, se koskee Lenovon järjestelmää. Joo. 5 vinkkiä läppärin hankkijalle. Valitse Facebookin perintöyhteyshenkilö, enkä valitse. Minähän runsaan kuukauden mulla oli Facebookin, mutta minä sen annoin hatkat. Joo, voi voi sentään. Miten sitä niin raukasoo Joo. Onko sitä täälläkään mitään? Suomessa todettu 109 uutta koronatartuntaa. Joo. Koronariski kohonnut Länsi-Pohjan alueella. Koronatilanne pahenee sodan kylässä. Joo. Kyllä. Voi hyvää tavaa. Oho. Jälleen uusi synkkä merkkipaalu ylitetty. Koronaan kuollut jo 1,2 miljoonaa ihmistä. Joo, joo. Ruotsin koronatilanne on odotettua pahempi. Jaa. Belgia otti käyttöön ankarat rajoitustoimet. Joo, joo. Kyllä. Joo. Reistaile joku muisti, katkeako ajatus. Tahtopa tuo vaan pätkiä, joo. Kyllä. Vietä elämäsi paras joulukuu. Enpähän viiti.
Ai hyvänen aika. Ai ai, oikeanlainen ruokavalio pienentää suolistosyövän riskiä. No, se periaatteessa on minulla jo, että ei minä rupea enää tekemään uusia riskiarvioita. Joo. Oi hyvää tavata. Pikkupoika katseli suihkuun riisuvaa mummia. No, onhan siinä tietysti pojalla kahtomista. Joo. Tänny näkee melkein ystävässään rumpin piirteitä. Molemmat miehet puhuvat niin paljon soopaa. Joo. Oi, oi. Näin selität kenen tahansa suomalaisen verotiedot. En minä viite, minä olen niin utelias. Joo, oi, oi. Oi, oi. Jaha, kohta pääsee taas maate. Turussa 8 uutta koronatartuntaa. Oi, oi. Jotkut viisaat väittää, että juhannukseen mennessä korona on kokonaan poistunut. Kyllä, kyllä. Voi hyvää näitä lausuntoja. Joo. Eduskuntatalon pylväisiin kiivenneille sakkoja. Kyllä pitää olla hupisa jo itse kullakin. Oi hyvä ne aika. Joo. Voi. Tu. Ilmavoimien kaikki joukko-osastot harjoittelevat ensi viikolla. Mukana lähes 40 konetta. Taasko se ulina kääkone tässä taannoin oli jatkuvasti? Ei hyvää tavata. Koronapiikki tylsistyi. Jaa. Joo. Mitä tiedetään koronarokotteista nyt? Joo. Miksi elämä on pelkkää arkirutiinia? Saalistamista, syömistä, nukkumista ja sitten samaa uudestaan ja uudestaan. Niinpä, miksi elämä ei voisi olla pelkkää juhlaa?
saalistamista, syömistä, nukkumista ja sitten sama uudestaan ja uudestaan. Kettuiletko sinä? En minä kettuile. Joo. Kyllä. Missä se on se sade- ja pilvialueet? Mikäs nyt on tuota? Hei, täällä alkaa satamaan. 7 viimeistään on jo. Joo. Kello 17. Kello 18, sitten 19. Hyvänä aika, sitähän tullut herranen aika, sitähän on. Nyt on taas mukava kuunnella sitten tuota. Sateen ropinaa ikkunapellille. Siitä minä nautin. Kun ei ole muitakaan nautintoja oikein nykyisin enää. Niin. Joo. Wikipedia. Google. Do. Päivällä meinasin kahtoa tuota areenasta. Tuo. Hirtettyjen kettujen metsä. Mutta sehän onkin semmoinen niin kuin radio, että sieltä kuuluu vaan, se on niin kuin radiosta ne jaksot otettu, että siinä ei ole se mikään video. Joo, oi. En tiedä, mitähän sitä ottaisi iltapalaksi. Limpun puolikas olisi. Sen tuota pistäisi vielä puoliksi ja sitten ne puolikkaat pistäisi sellainen halake keskeltä. Ja sitten margariinia päähän. Herranen aika. Joo, minäpäs teen semmoisen jutun nyt sitten. Joo. Palataan sitten, kun video on valmis sitä limpusta. Joo. Tehdään sillalla. No niin, heippa.